you describe your feelings right now? Uskomaton fiilis. Mä oon odottanut tätä 15 vuotta, että mä voitan jotain suurta. Ja on ollut aikoja, mä en ikinä uskonut, että tää tulee tapahtumaan. Ja se on paljon työtä uskoa vaikeinakin hetkinä. Paljon ihmisiä on kiittäminen, mun vanhempia. Ilman niitä tää ei olisi ikinä ollut mahdollista. Uskomaton fiilis. During your career, did you ever lose hope about winning a Stanley Cup? Oli monia hetkiä, varsinkin kun mulla oli polvivaivoja, että mä en tule ikinä näkemään tätä päivää, mutta sen takia tää on niin erikoinen. Mä oon ollut niin lähellä voittaa olympiakultaa ja maailmanmestaruuden ja World Cupin, mutta se ei ole ikinä tärpännyt vielä ja nyt mä oon voittanut sen suurimman, mitä jääkiekkoilija voi voittaa. Ja tää on päivä, mä oon aina haaveillut lopettavani huipulla ja en tiedä voiko huipulle enemmän mennä, mut katsotaan. To whom will you dedicate this Stanley Cup win? On niin paljon ihmisiä, ketä kiittäminen. Tietysti mä sanon, että mun vanhemmat on kaikkein tärkeintä. Ne on antanut mulle mahdollisuuden päästä tähän pisteeseen. Mä en ikinä voi varmaan olla kiitollinen siitä, mitä mun vanhemmat on tehnyt. Paljon suomalaisia mun pelikavereita, Vade, Keke ja kumppaneita, Äikeksen Leksa. Syvähoko Immu, joka leikkasi mun jalan kuntoon ja antoi mulle uuden mahdollisuuden jääkiekkoilijana. Niin paljon kaikki mun kavereita, lapsuuden kaveria, ryhäsiä, jotka on auttanut mut vaikeinakin hetkinä jatkamaan. Ja tietysti maajoukkue, Jokerit. Tää on pitkä taivaal päästä tänne ja mä oon kiitollinen kaikki niille ja kaikille faneille. Ne on pitänyt mut pystyssä monena heikkona hetkinä. Ja tietysti Ducksit. Ducksit uskoo, että mä voin tulla takaisin vielä omalle tasolle. Niin mun loukkaantumisen jälkeen, niin ne on kaikki tehnyt tämän mahdolliseksi. Name the 3 most important things that have happened to you in your life. Tietysti mun omien poikien syntymä. Mä voin tietysti kiittää omaa vaimoani ja mun lapsia. Ne on antanut mulle sisällön elämää ja tehnyt musta varmaan onnellisimman ihmisen joka sektorilla. Ja tietysti omien poikien syntymät. Ja kaikki tuki, mitä mä vaimoltakin on saanut Sirpalta, niin on aivan uskomatonta. Ja en mä tiedä mikä se toinen on, mutta kyllä tää Stanley Cup on niinku, tää on kruunu mun uralle. Mä uskon, että mä oon ansainnut tämmösen lopun. Now I hope the answer to this one is no. But are you going to retire from hockey now? Se on vaikea kysymys. Niin kuin mä sanoin, mä oon haaveillut, mä pystyisin lopettamaan huipulla. Niin kuin mä sanoin, en mä oikein tiedä voiko enemmän huipulla lopettaa kuin nyt, mutta 2 vikaa vuotta on mun elämäni parasta aikaa. Mä oon pelannut mun elämäni parasta jääkiekkoa. Se motivaatio ja se uhraus, mitä mä oon tehnyt viimeisen 2 vuoden aikana, on uskomatonta. Ja mun pitää istua alas ja miettiä, miltä tuntuu, koska jos mä en pysty vetämään samalla motivaatiolla jatkossa, niin ei ole mitään järkeä jatkaa. Mutta mä uskon, että mä tarvitsen muutaman viikon miettimisaikaa, mutta nyt on aika juhlia.